Moikka! Mä ajattelin, että mä teen tänään vähän tällaisen storytime-tyyppisen videon. Tää on yksi ehkä hulluimmista asioista, mitä mulla on käynyt. Mä en vieläkään oikein voi ymmärtää, että mitä ihmettä, koska tää on niin, niin monta tavallaan sattumaa pistetty yhteen, että näin kävi. Tosiaan, mä olin Amerikassa vaihto-oppilaana 2011-2012 lukuvuonna. Ja meille tuli vissiin sitten siinä vuodenvaihteen, vai ennen vuodenvaihdetta, en muista. Tällä ei ole mitään merkitystä. Meille tuli tieto meidän järjestöltä, että hei, tällainen järjestö, kun Bella USA tekee vaihtarimatkoja. Käykää katsomassa niiden sivut, jos haluatte lähteä matkalle, niin lähtekää. Mut niin kuin varmistakaa koululta, että se on okei ja bla bla bla. Ja mä muistan, kun mä olin niin kuin joskus ala-asteella kesäleirillä. Ja mulla oli hirveä obsessio, niin kuin, että mä haluan Havaijille joskus, ja me piirreltiin kaikki Havaijityttöjä mun kavereiden kanssa ja kaikkea tällaista. Ja mä oon oikeasti niin kuin ala-asteelta asti halunnut Havaijille. Se on ollut yksi mun niin kuin life goal. Ja sit siellä vaihtarimatkoilla oli Havaiji. Mä olin sit silleen, tää ei osu mun lomalle, voinko mä lähteä? Sit mun isä, joka on aina silleen, että toteuta unelmia, bla bla bla, oli silleen, että kyllä, sä lähet. Varmista koululta, että se on okei, pyydä opettajilta läksyt ja kaikkea. Lähe ihmeessä oikeasti, sä et tiedä milloin sä tulet saamaan mahdollisuuden uudestaan. Ja onneksi isä vakuutti mut, että lähde sinne Havaijille, koska se oli yksi ehkä ikimuistoisimmista matkoista, millä mä oon ollut. Mä sitten varmistin koululta, että se on okei. Ja kävin niin kuin kaikki opettajat silleen, että hei, jos tulee läksyä, annaksä mulle etukäteen. Kaikki opettajat oli silleen, että katsotaan ne sitten sen matkan jälkeen. Mä en ikinä tehnyt mitään ylimääräistä. Ei ne vaan antanut mulle mitään tehtäviä, niin lähdin tosiaan sitten Havaijille. Mä asuin Oklahomassa ja mä asuin niin niinku Texasin rajalla, että mun lähin lentokenttä oli Dallas. Joten mä lensin Dallasista ensin Houstoniin ja Houstonista Honoluluun. Mä siellä Houstonissa olin vissiin 3 tuntia lentokentällä. Ja mä menin heti ensimmäisenä katsomaan, että missä se mun seuraava lähtöportti on. Ja sit mä lähdin hakemaan jotain. Kävis myös jossain smoothie-baarista jossain tällaisessa vähän välipalaa ja tälleen. Sitten kun oli aika tulla odottamaan siihen tavallaan lähtöportille, mistä lähti se lentokone sinne Honoluluun, mä katsoin, että tossa niinku istuu tosi nuoren näköinen tyttö, tai silleen, että se on varmaan tulossa tolle matkalle, mutta mä en tiedä oikein, että mitä mä menen kysymään siltä, että hei, onko se tulossa kanssa tonne vaihtareiden matkalle vai miten, en mä tiedä. Mä olin erittäin ujo vielä tuossa vaiheessa mun elämää. Mä olin sitten silleen, että no en mä myö kysyä mitään, että jos mä näen sen siellä matkalla, niin sitten voin jutella sen kanssa jotain ja tälleen. Mutta se näytti just siltä, kun se oli blondi, siniset silmät ja tälleen, niin että se on varmaan jostain niin kuin täällä Pohjoismaista, että se on Suomesta, Ruotsista, Norjasta tai jostain tällaisesta. Sitten oli aika mennä lentokoneeseen ja kohti Havaijia ja oikeasti mä oon edelleen niin iloinen, että mä lähdin sinne, koska Havaija oli ihana paikka. Sitten meillä oli lentokentällä odottamassa niitä sen järjestön tyyppejä, jotka järjestetään matkan. Ja meille sanottiin, että hakekaa laukut ja sitten tulkaa sinne järjestön tyyppien luokse. Se oli niin kuin siinä meidän ohjeissa, mitkä me saatiin. Ja sitten kun mä menin siihen mun matkalaukkuni kanssa, mä tajusin, että hei, se tyttö, jonka mä näin siellä Houstonin lentokentällä, on tuossa mun vieressä. Sitten meillä oli joku pieni kierros siinä. Kerrottiin, että ketä me ollaan ja mistä me tullaan, ja sitten sanoi, että se on Ruotsista. Sitten mä vitsailin sille silleen, että hei, me ollaan naapureita, että mä oon Suomesta. Ja sitten me ruvettiin juttelemaan, ja loppujen lopuksi päätyi siihen, että mä hengailin tämän tytön kanssa niin kuin suurimman osan siitä matkasta. Kaikki muut suomalaiset, meitä oli suomalaisia, oli ihan sairaasti siellä, kaikki muut suomalaiset hengaili toistensa kanssa, mä hengailin joidenkin ruotsalaisten kanssa, koska why not? Olisiko se ollut sitten siinä suunnilleen puolisvälissä sitä reissua, kun meille sanottiin, että ne, jotka haluaa lähteä kajakkiajelulle, niin, tai soutamaan kajakkeja, miten? Mä en tiedä, mitä se on suomeksi, mutta joo, kuitenkin melomaan, soutamaan, en mä tiedä. Anyway, tekemään kajakeilla pienen reissun sellaiselle pienelle saarelle ja takaisin. Tää oli ainut ohjelma, joka ei kuulunut meidän pakettiin, eli siitä piti maksaa ekstraa. Ja mä olin sit silleen, että hei, mä oon Havaijilla, mä en varmaan koskaan pääse tänne takaisin. Mä teen nyt kaiken, mitä mä pystyn. Ja se ei ollut hirveän hintainen. Meillä sit annettiin, me oltiin just ajamassa jonnekin, ja meidän bussissa sitten ne ohjaajat jako niitä lappuja niille, jotka oli menossa sinne kajakkiajelulle, että
jotain, tiedättekö te, signeerattiin tyyli meidän elämät niiden käsiin tai jotain, en mä tiedä. Mä sitten tosiaan istuin tämän tytön vieressä, koska me oltiin jossain samassa ryhmässä. Meidät jaettiin 4 eri ryhmään ja sitten me istuttiin busseissa aina jotenkin, en mä tiedä. Mutta me hengailtiin tosi paljon, meistä oli tullut jo tyyliin kavereita, me istuttiin vierekkäin ja sitten me täteltiin niitä juttuja ja me päätettiin, että me mennään yhteiseen kajakkiin ja bla bla bla. Ja sit se kattoo mun sitä lappua. Ja on silleen, hetkonen, onko sun sukunimi Kyrö? Mun mummon tyttönimi on Kyrö. Mitä? joo. Sitten me ruvetaan keskustelemaan. Käy ilmi, että tämän tytön mummo on sieltä päin, mistä mun isovanhemmat on. Joten niin kuin me ollaan jotenkin sukua, mutta me ei olla vieläkään selvitetty, että miten. Mutta me vaan niin kuin sit vitsailtiin, että me ollaan jotain kaukaisia serkkuja, mitä me varmaan ollaan. Mutta siis niinku... What? Tää on niin hullu tarina oikeesti. Mä en ymmärrä edelleenkään, että mitä. Siis ensinnäkin se, että mä lähdin just sille Havaijin matkalle. Niitä Havaijin matkoja oli 3 ja mä lähdin just tolle. Ja sit se, että mä juttelen just sille tytölle sen koko matkan. Niinku what? Ja sit se, että mä oon jo ennen sitä matkaa ollut silleen, että hei mä haluan jutella tolle tytölle. Mitä? Sitten se, että oikeasti niinku, me istutaan vielä vierekkäin, kun me täytetään jotain tällaisia lappuja, ja se tajuu, että hei, mulla on sama sukunimi kuin sen isoäidin tyttönimi oli. mitä ihmettä. Tässä on oikeasti niin monta sattumaa, että se on tullut samalle matkalle kuin minä. Koska niitä oli tosiaan 3 Havaijimatkaa, ja se, että me ollaan samalla matkalla, me ollaan puhuttu toisillemme, ja niin kuin me ollaan jotain sukua, me tavataan Havaijilla. Se on Ruotsista, mä oon Suomesta. Oikeesti, what? Sitten me käytiin viimeisenä iltana sellaisessa luaussa, jos se on niin kuin sellainen havaijilainen juhla tai joku tällainen, mä en osaa selittää. Mulla oli blondit hiukset tosiaan vielä silloin Havaijin matkan aikana. Ja meistä otettiin kuva tämän ruotsalaisen tytön kanssa. Tietenkin me ollaan otettu paljon kuvia yhdessä, mutta tämä yksi kuva. Siis me näytetään tyyliin siltä, että me voitaisiin olla sisaruksia. Oikeesti mitä? Mä en niinku vieläkään ymmärrä, että tällainen juttu tapahtui mulle. Siis tosi random oikeesti. Mutta joo, tässä oli mun random storytime siitä, kuinka mä tapasin Havaijilla mun ruotsalaisen sukulaisen, josta mä en tiennyt edes mitään. Oikeesti, mitä ihmettä. Mutta joo, mun kanavan voi tilata tosta. Tosta näkee mun edellisen videon ja täältä löytyy mun muita videoita. Eipä mulla muuta. Moikka!